Joo, joo, anteeksi YouTube tästä taustamusiikista, mutta ei voi mitään. Metsä on, no melkein voisi sanoa, että lärvit. Tässä on suurin piirtein 6,5 tuntia juotu viinaa. Aika hirveellä tahilla. Me löydettiin Migulin, eli johtajan kanssa, uusi humalaharrastus. Me ollaan pelattu Texas Hold'emia tässä. Jene, metsin jäljellä oleva kasa on tuossa. Johtajalla on tuolla tuommoinen älytön määrä chippejä vielä. Mut hei. Vittu, yeah. Motherfuckers. Halusin vaan sanoa teille kaikille, että haistakaa vittu. No en sentään. Mutta tota, joo. Ei tässä mitään. Mulle iski semmonen pieni syyllisyys päällensä, että kun mä tuossa edellisen videon aikana intoilin sitä, että vittu, nyt on hyvä, kun voi tehdä tuossa videoita, voi vähän editoida ja kaikkea tällaista, niin silti en oo tehnyt mitään, niin nyt tehdään taas vittu humala video. Hirveä on soosi, mutta olkoon. Mutta hei! Hyvää jouluodotusta kaikille, jotka siitä vitun juhlasta nauttii. Itse inhoan kyseistä juhlaa, mutta te, jotka sitä tykkäätte, niin ei muuta kuin thumbs up, motherfuckers. Se on kiitos ja hyvästi.